No nyt. Nyt olisi sitten käytetty 18 vuotta, niin avataanpa sen kunniaksi joku tämmöinen Holba Premium Ryssi Pivo Chor. Juomana on siis Holba Premium eli kevyt laager. Ei nyt mikään kusilaageri kuitenkaan. Väriltään olut on vaalean kultainen ja maku on kevyt hedelmäinen. Alkon tuoteselostuksen mukaan nimi Holba tulee Holban kylästä, joka sai nimensä Saksan Halbspeit-sanasta, joka tarkoittaa toisella puolella. Kylä nimittäin sijaitsi päätien vasemmalla eli toisella puolella. Holba tarkoittaa myös 0,7 litran olutmaljaa. Alkaen 5,2% objekti. Tämmöisellä hienolla avaimen perällä, eli siis avaimella. No niin, sehän kilahti mukavasti. Maistetaanpas. On hyvä. Juu.